Siinä ollaan aika hyvä. Niin mennään. Battle Royale! Johki. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Jep, ampu ikkunasta, ampu ikkunasta, ampu ikkunasta. You've been practicing. Enemy hunters lost his sight. Hyvä, toinen leijäli tohon. Joo, tapoin sen. Mä en näe ketään missään. AT-mine ready. Taking heavy fire here! Kaksi ykkönen. Tiedät sä yhtään missä on? On trackis. Noin. Helppoo! Haluatko vetää uusiksi? Näin se. Hän ei.